No niin, Töttörö joukkue. Töttörö! Herra ylikersantti! No niin, elikkä ylikästi kuivalainen. Tästä se lähtee. Taadissa. Pors! Lipasta. Kiinnitä. Viroit. Lipasta. Kiinnitä. Viroit. Lipasta. Materiaali vasta. No niin! Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. No niin, elikkä valopäivä. Valmiina näyttelemään. Opetusavun 4. Boss! Seuraavat käskyt koskevat vain itseään. Itseäni kommentai. Anu! Kiitos. Minuutti! Nyt siinä hodana oikein najaillaan! Se ei tarvitse kuulua ruuan alikäs. Varustus! Saattajassa suvussa ja 7 simassa. Ai semmonen joukkue. Suotkaa kuulon. Hän on ylikäs kuivalainen. No niin! Kuka mies ei ole samanlainen. Näyttää paremmalta. Jos mä voisin saada tuollaisen valtahon. Se haaveeni on. Minuutti! Hän on ylikäs kuivalainen. Tip! Mistä löytyy sellainen supernainen? Tip! Se joka olisi rouva kuivalainen. Tip! Satunnainen. Tip! Kissanainen. Varustus! Vuorossa. Herra ylikäs, voiko korjata? Korjetta. Sippisä. Pors! Tyhjälaukat varmasti. Varmista ase. Voiko luota, että seuraava aika päättää minun aseella, niin minä sitä turpaa. No niin! Käsi uusi virheen merkiksi. Materiaalin vastuu. Tai semmonen joukkue. Pauvasali, vamos. No niin! Hän on ylikäs kuivalainen. Kuka mies ei ole samanlainen. Jos mä voisin saada tuollaisen valtanon. Minuutti! Se haaveeni on. Tip! Hän on ylikäs kuivalainen. Tip! Mistä löytyy sellainen supernainen? Tip! Se joka olisi rouva kuivalainen. Tip! Satunnainen. Kissanainen. Jääkäri, haudiko mä se 87350 valmiina tarkastusinen vaale? Monen kiitos. No niin! Vakki Novon korkeudella. Aavikko. Missä on napa? Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Paksa. Varustus! Hän on ylikäs kuivalainen. Hän on ylikäs kuivalainen. Kuka mies ei ole samanlainen. Jos mä voisin saada tuollaisen valtanon. Se haaveeni on. Hän on ylikäs kuivalainen. Mistä löytyy sellainen supernainen? Se joka olisi rouva kuivalainen. Satunnainen. Kissanainen. No joo. Kyllä mä tosta itseni tunnista.